Hyvää huomenta kaikille. Ja kiitos, että sain tulla, vaikka aamulla harmittikin herätä 4:30 aikaa. Teitä on hyvä joukko täällä. Tässä äsken tunnelma kohosi mukavasti OKM:n ylijohtajan puheen ansiosta. Onko mun tehtävä sitten laskea sitä vai mikä se mun tehtäväni on? Mä puhun tänään aika lailla vakavista asioista. Puhun ekokriisistä, ilmastonmuutoksesta. Ja samalla kerron siitä, että mitä mä oon... Tämä ei toimi. Mitä mä oon kirjoittanut tulevassa kirjassani, joka julkaistaan tuossa noin parin viikon kuluttua. Vastapaino julkaisee sen. Se on semmoinen muutaman vuoden projekti raskaiden professorin töiden lomassa. Kasvatus ekokriisin aikakaudella. Tuossa on sisällysluettelo. Sieltä mä otan vain muutamia teemoja. En mene mihinkään filosofian syviin syövereihin. Se työ on siis filosofinen. Mä oon kasvatustieteen professori ja filosofi. Olen väitellyt filosofiassa. Ja kasvatusfilosofia on mun erikoistumisaluetta. Arto O. Salosen ohella tämä mun kirjani on varmaankin ensimmäisiä suomenkielisiä esityksiä näistä ilmastonmuutoksen ja ekokriisin teemoista. Ja mun lähtökohtani oli toisaalta henkilökohtainen ja toisaalta sitten tämmöinen universaali huoli maailman tilasta. Mä olen itse kotoisin tuolta Itä-Uudeltamaalta, pienestä pitäjästä, nykyistä Orimattilaa Artjärveltä, maanviljelijän poika. Siellä peltojen keskellä kiemurtelee semmoinen savinen, kapea joki, Virmajoki nimeltään. Kun oli lapsi, niin siitä saatiin keväällä haukia ja ahvenia ja elokuussa ravustettiin. Käytiin jopa uimassa siinä savisessa vedessä. Nyt se joki on lähes umpeen kasvanut ja kuollut. Ja se on mulle semmoinen kokemusperäinen esimerkki siitä, että jotain hyvin dramaattista on tapahtunut ihan lähivuosikymmeninä. Luulen, että se joki on ollut siinä semmoisen 2000 vuotta, ehkä 1000 vuotta. Nyt se on umpeen kasvanut. No samaan aikaan me tiedämme, että meidän suomalaisten kulutus ylittyi. Huhtikuussa ylitettiin maapallon kantokyvyn rajat. Ja meillä on 3,6 maapalloa käytössä. Globaalisti meillä on elokuusta alkaen 2 maapalloa käytössä. Mutta me silti eletään yhdellä maapallolla. Ja nämä on sellaisia vääjäämättömiä tosiasioita, että niitä ei tarvitse oikeastaan enempää perustella. Tässä voisi esittää hyvinkin pitkiä ikäviä luetteloita, mitä maailmassa tapahtuu, mutta se on meille tuttua. Ja tässähän se paradoksi on. Meillä on valtava määrä tietoa. Me ei ole tietämättömiä. Meillä on valtava määrä hyvinkin tarkkaa luonnontieteellistä tietoa siitä, että millaisia prosesseja on meneillään. Ja nämä viimeiset tiedot on jopa niin dramaattisia, että puhutaan siitä, että se 2 asteen maapallon lämpeneminen, se on yhä lähempänä ja se ei tule riittämään pyrkimys siihen. Ja mahdollisesti on niin, että maapallo lämpenee lähivuosikymmenen 3-4 astetta nykyisestä, siis ilmakehä. Ja tästähän seuraa hyvin musertavia kysymyksiä ja ahdistavia kokemuksia. Että onko peli sitten menetetty ja kannattaako tässä mitään tehdä? Pitäisikö meidän toimia samalla tavalla niin kuin Trumpin hallinto Yhdysvalloissa? Että todetaan, että näin käy, mutta kun kiinalaiset eivät kuitenkaan anna periksi, niin miksi mekään antaisimme? Jatketaan samaan tyyliin. No olisiko se arvokasta inhimillistä elämää? Ja sitten kun mä oon kasvattaja, olen ollut ammattikasvattaja lastensuojelulaitoksissa aikoinaan. Ja siellä mulle heräsi filosofinen tietoisuus ja päätin opiskella filosofiaa. Ja se on ollut tähän mennessä hyödyllisintä, mitä mä oon tehnyt. Mutta se ei kaikkien kohdalla tietenkään niin, mutta mä satuin saamaan tehtäviä yliopistolta. Niin kasvattajana näitä joutuu miettimään tietenkin päivittäin. Ja on yhä mahdottomampi antaa mitään täsmällisiä vastauksia, jos lapset ja nuoret kysyy, että onko tässä mitään toivoa. Mutta toisaalta maailma menettää tai elämä menettää perustansa ja mielekkyytensä, jos meillä ei ole toivoa. Ja toivo ja kasvatus kuuluvat yhteen. Aina kun lapsi syntyy maailmaan, niin meillä on velvollisuus antaa hänelle sellaisia elämän edellytyksiä, että hän
kokee tulevaisuutensa toiveikkaana. Meidän täytyy auttaa häntä. Ja se on mun filosofiani lähtökohta ylipäänsä. Mutta siis tämä ongelma, tämä dilemma. Meillä on riittävästi tietoa ja mitään ei näytä tapahtuvan. Meillä tämä maailman lähes koulutetuimmassa yhteiskunnassa. Ja meillä on valtava määrä terävää insinööritietoa. Ja sittenkin me ihmetellään ja mikä on yksi tärkeimpiä pointteja tuossa mun tutkimuksessa, kun mä käytän siinä kriittistä, no joo, siis mä käytän Maurice Merleau-Pontin ruumiin fenomenologiaa ja kriittistä teoriaa, lähinnä Herbert Marcusea. Ja sitten käytän psykoanalyysiä. Ja psykoanalyysiä sen vuoksi, että jos meillä on tietoa ja se ei näytä merkitsevän mitään ratkaisevaa politiikassa, taloustieteessä, taloudessa, arkielämän rakenteessa, niin sehän viittaa siihen, että kysymys on jostain muusta kuin tietämisestä ja tiedosta. Ja silloin väistämättä joutuu kysymään, että onko kysymys tiedostamattomasta. Ja no mitä tämä tiedostamaton sitten tarkoittaa? Se on yksi keskeisin kysymykseni. Ja näiden teoreettisten lähtökohtieni kautta, niin Maurice Merleau-Pontin ruumiin filosofian, erityisesti hänen viimeisimmän filosofiansa perusteella, ja sitten Jacques Lacanin hyvinkin vaikeaa ja sekavaa ajattelua ja lähinnä kommentaaria tulkiten, olen päätynyt siihen, että täytyy olla kysymys halusta, haluamisesta. Ja tätä mä perustelen taas sillä, että kun lapsi syntyy maailmaan, hän ei synny tänne tietoisena aika kielellisenä olentona, hän syntyy tänne aistimellisena, ruumillisena olentona, ja hänen suhteensa maailmaan ei ole ensisijaisesti siis tietoinen suhde, koska tietoisuus ei ole vielä herännyt. Niin Merleau-Ponti kuin lukuisin muutkin filosofit ajattelevat, että kysymys on haluamisen suhteesta, halun suhteesta maailmaan. No mitä tämä halu sitten on, niin mä kohta sitten pureskelen sitä kanssanne. Mutta tässä on nyt niin kuin pähkinänkuoressa mun lähtökohtani. Taustalla on kuitenkin se viisaan Georg Henrik von Wrightin viime vuosien epätoivoinen toteamus, että onko sittenkin niin, että vain katastrofit opettavat ihmistä. No, nyt tässä on vähän sellainen tilanne, että mehän taidetaan olla jo katastrofin keskellä. Anteeksi vaan, että pilaan teidän aamu hetkenne. Ja mä en ole yhtään viisaampi kuin tekään tässä suhteessa. Että en halua tässä mitään sellaista vanha testamentillista saarnaa pitää. Mutta mä ihmettelen sitä meidän kykyämme ihmisinä ja ihmiskuntana torjua ja etäännyttää niitä kaikki olennaisimpia kysymyksiä. Ja tällä hetkellä, no tietenkin ei tietenkään ole järkevää esimerkiksi miettiä joka hetki sitä, että olen kuolevainen, kuolen jonain päivänä. Kaikkihan me kyetään torjumaan tämmöinen tosiasia elämästämme. Ei sitä voi miettiä. Ei pidä miettiä joka hetki, mutta se on kuitenkin se orientaatio, jonka varassa me suuntaudutaan elämässämme. Ja sehän saa meidät tekemään myös hyvää ja toisaalta myös hulluuksia, se tietoisuus siitä rajallisuudestamme. Mutta näyttää siltä, että me ihmiskuntanakin onnistumme tässä ongelmien torjunnassa ja eristämisessä. Kyllä paljon puhumme, mutta emme kajoa niihin perustaviin rakenteisiin luultavasti, jotka pitävät tätä torjuntaa ja tätä maailman taloudellispoliittista rakennetta yllä. Ja mä oon ollut sen verran, miten voisi sanoa, röyhkeä, että vaikka olen kasvatustutkija, niin olen halunnut pureutua myös näihin rakenteisiin ja kytkeä kasvatuksen ja kysymyksen sosialisaatiosta näihin rakenteisiin ja katsoa, että millä tavalla kunakin aikakautena kunkin yhteiskunnan siinä historiallisessa tilanteessa, missä eletään, siinä vallitsee jokin semmoinen yleinen merkityshorisontti, jossa tiivistyy sen aikakauden ideaalit
arvot, päämäärät, tavat, tottumukset, säännöt ja niin poispäin. Se on semmoinen niin sanottu sosialisaatiokonteksti, joka meille annetaan, kun me synnytään maailmaa. Ja se vaihtelee historian kulussa. Että niin kuin Suomenkin historiassa voidaan erottaa erilaisia aikakausia tässä suhteessa. Mä kohta pureudun siihenkin tarkemmin. Ja kasvatus. Kasvatuksella on kaksi funktiota, kaksi tehtävää. Ainakin modernin ajattelun perusteella. Toisaalta sen tehtävänä on luoda kullekin maailmaan syntyneelle yksilölle edellytyksiä löytää itsensä, siis individuaatio, löytää oma tiensä. Mutta ennen kuin ihminen voi lähteä suuntautumaan yksilöllisesti, niin hän syntyy ensisijaisesti tähän maailmaan ja yhteiskuntaan, yhteisöön. Ja ensimmäinen tehtävä on sosiaalistaa hänet sen yhteisön jäseneksi. Ja tämä yksilöitymisen ja sosialisaation jännite on aivan perustava ja ikuinen. Se ratkaistaan aina kussakin yhteiskunnassa historiassa ajassa jollakin tavalla ja vieläpä tietyllä tavalla riippuen siitä, millä tavalla se, mitä äsken sanoin, kulttuuriseksi merkityshorisontiksi, millä tavalla tai millaisia ideologisia ja poliittisia painotuksia siinä on. Sen perusteella ratkaistaan yksilön ja yhteiskunnan suhde. No, joka tapauksessa kasvatus sosialisaationa pyrkii aina saamaan toteen, siirtämään sen hetkisen yhteiskunnan tilanteen vallitsevat periaatteet, ideaalit, arvostukset, tavat, tottumukset. Ja jos kasvatus sosialisaationa on osa tätä vallitsevaa yhteiskunnallista rakennetta, ja jos meillä on ekokriisi, niin silloin kasvatus sosialisaationa on osa tätä ekokriisin ongelmaa. Se on mun lähtökohtani tässä ajattelussani. Se on osa ongelmaa. Ja jotta me voitaisiin pureutua tähän ongelmaan, niin meidän on tiedostettava näin kasvatuksen perustehtävät ja sitoutuneisuus kunkin aikakauden historiallisen tilanteeseen ja sen valtasuhteisiin. Antonio Gramsci sanoisi ideologiseen hegemoniaan. Ja samaan aikaan meidän on pyrittävä katsomaan niiden sosialisaation perusteiden jopa tietynlaisiin syvärakenteisiin, että millä tavalla se sosialisaatio tapahtuu ja millä tavalla se tapahtuu niin, että se kohdistuu juuri siihen meidän tiedostamattomaan haluolemukseen. Millä tavalla se meidän tiedostamaton kietoutuu sen sosialisaatioon ja millä tavalla meistä luodaan kansalaisia sosialisaatiossa sillä tavalla, että me ei välttämättä tiedosteta sitä, mitä meille tapahtuu, mutta toimitaan niin kuin kaikki muutkin. No, tämä on paradoksaalinen tehtävä ja tässä täytyy niin kuin pystyä myös perustelemaan sen, että tämä ei ole mikään tämmöinen suljettu rautahäkki, jos me haetaan sitä toivoa. Nimittäin kasvatuksen yksi keskeinen tehtävä tässä individuaatio-mielessä on se, että siinä aina vallitsee vapauden ideaali. Vähintäänkin semmoisessa tietyssä, niin kuin Immanuel Kant sanoisi, transcendentaalisessa mielessä täytyy olettaa vapaus. Että lapsi on maailman syntyessään vapaa olento, vaikka hän onkin riippuvainen. Ilman sitä vapauden ideaalia, moraalikasvatus ei olisi käytännössä mahdollista. Ja siis kasvatettava itsenäistyminen. Eli meidän täytyy olettaa, että kasvatuksessa on tässä vapauden ja tietynlaisen suhteellisen autonomian mielessä mahdollisuus vallitsevan elämänmuodon ylittämiseen. Mutta samalla täytyy sitten tunnustaa, että kasvatus aina sitoutuneena maailmaan ja yhteiskuntaan, valtasuhteisiin, se on siinä mielessä myös poliittinen idea. Kasvatus on aina myös poliittista, koska siinä on kysymys valtasuhteista.
Mä havainnollistan teille nyt tätä introa kanadalaisen filosofin Charles Taylorin merkityshorisontin käsitteen kautta. Ja mä kytken tämän merkityshorisontin käsitteen Suomen, itsenäisen Suomen historiassa vallinneisiin erilaisiin aikakausiin, joita sosiologit ja historian tutkijat kutsuvat ensimmäiseksi tasavallaksi, toiseksi tasavallaksi ja kolmas tasavalta lienee se, mitä parhaillaan eletään. Kohta määrittelen, minkälaisia sisältöjä näillä tasavalloilla on ollut ja on. Mutta tosiaan tämä Taylorin merkityshorisontin käsite tarkoittaa sitä, mitä edellä puhuin, sitä kulttuurista merkityshorisontista, jossa tiivistyy ne aikakauden ideaalit, näkemykset, päämäärät kansalaiskasvatuksen ja sosiaalisaation suuntaan määrääväksi viitekehykseksi. Oletteko kartalla ja haluatteko joko kommentoida tai kysyä jotakin? Tämä ei ole mitään helppoa asiaa. Mä oon muutaman kerran tästä puhunut, mutta aina koen, että mä puhun ikään kuin uudesta asiasta. Tämä täytyy ajatella puhuessaan. Ja tämä havainnollistuu, tämä sosialisaatiokontekstin idea, siis se, että millä tavalla erilaisissa historiallisissa aikakausissa se yksilö ja yhteiskunnan suhde määrittyy ihan tietyllä omalla tavallaan. Ja se, mitä sanotaan kansalaisihanteeksi, määrittyy ihan tietyllä tavalla. Niin se havainnollistuu sen kautta, kun mä menen nyt niihin merkityshorisontteihin eri aikakausina. Ja mä menen niihin saksalaisen filosofin kasvatusteoreetikko Dietrich Bennerin yhteiskuntafilosofisten näkemysten kautta. Jotkut teistä on varmaan lukeneet Max Weberia jossain vaiheessa. Ja tämä Bennerin tapa ajatella on hyvin weberiläinen. Hän lähtee siitä, että se mitä sanotaan yhteiskunnaksi, niin siellä täytyy vallita määrätyt tietyt yhteiskunnalliset käytännöt tai elämän perusilmiöt. Talous, joka luo sitä yhteistä hyvää jaettavaa, josta äsken OKM:n edustaja puhui, kun puhui vientimarkkinoista. Moraali, siinä on kysymys oikeudenmukaisista jakoperiaatteista, miten tämä yhteinen hyvä jaetaan. Ja politiikka, politiikassa on ne keinot, joissa se jaettava oikeudenmukaisesti tulisi jakaa. Estetiikka taas on sitä, mitä me näemme ympärillämme arkkitehtuurissa, kuulemme aikamme musiikista, näemme aikamme muodissa. Esimerkiksi näin, että siis sanotaan vaikkapa renessanssin estetiikka on toisenlainen kuin vaikkapa romantiikan estetiikka ja niin poispäin. Uskonto. Kaikissa yhteiskunnista riippumatta siitä, onko niissä mitään virallista kirkollista uskontoa, niissä otetaan kantaa kuoleman jälkeiseen elämään ja uskonto tarkoittaa yleisessä mielessä sitä. Ja kasvatus, vähintäänkin sosialisaationa, tarkoittaa kaikissa yhteiskunnissa sitä, että siellä pyritään sen yhteiskunnan parhaat piirteet, periaatteet ja normit ja ihanteet ja toimintamuodot siirtämään varttuvalle sukupolvelle. Ja Bennerin mukaan kaikissa yhteiskunnissa täytyy vähintään valita nämä 6 perusilmiötä. Mutta hänen Allgemeine Pädagogik-teoksensa keskeinen teesi on se, että kasvatus on näistä kaikkein erityisin ja tärkein elämänmuoto tai yhteiskunnallinen käytäntö, koska sen tehtävänä on luoda valmiuksia selvitä näistä muista yhteiskunnallisista käytännöistä. Ja vieläpä sillä tavalla, että kasvatus on vähintäänkin suhteellisesti autonominen, että se ei palaudu tai redusoidu mihinkään näistä muista elämänmuodoista, jotta se voisi olla moraalikasvatusta ja jotta se voisi olla kasvatusta ihmisyyteen. Se on siis ideaali ja Penner hyvin tietää, kuten me kaikki muutkin, että se on tietyllä tavalla aina toteutumaton ideaali, koska se on kietoutunut totta kai näihin muihin elämänmuotoihin ja se saa sitten sen merkityssisältönsä sen mukaan, mikä kulloisessakin
yhteiskunnassa tilanteessa, millainen ideologinen hegemonia siellä vallitsee. Eli sillä ideologisen hegemonialla tarkoitan sitä, että jos otetaan nyt tässä annettuna nämä kuusi elämänilmiötä, niin jokin näistä on siellä vallitsevassa historiallisessa tilanteessa määräävämmässä roolissa kuin jokin muu. Ja voidaan katsoa nyt niitä esimerkkejä Suomen historian kautta. Hyvä ystäväni Pertti Alasuutari on esittänyt toinen tasavaltakirjassaan tämmöisen jäsennyksen, joka on kyllä tuttu jo aiemmista historian kirjoistakin. Eli jos ajatellaan nyt Suomea, itsenäistä Suomea ensimmäisenä tasavaltana, toisena tasavaltana ja kolmantena tasavaltana, eli tämä globalisoitunut Suomi olisi siis se kolmas tasavalta. Ja ajattelet noita Pennerin kuutta perusilmiötä ja ajattelet sitä, miten se ideologinen hegemonia järjestyy tai konstituoituu noiden perusilmiöiden kautta, että mikä siellä milloinkin on määräävässä roolissa suhteessa muihin. Ensimmäinen tasavalta, Suomi itsenäistymisestä toiseen maailmansotaan, heikko parlamentarismi vielä, tietynlainen kehitysmaa taloudellisesti, 1918 sisällissota. Siellä vallitsi valkoisen Suomen uskonnolliskansalliset arvot hegemonissa roolissa. Ja toisaalta sitten työväen puolella myös kollektiiviset arvot, jotka tähtäsivät sosialismiin. Hyvin tämmöinen kollektiivisen Suomen aikakausi, jossa uskottiin arvojen ikuisuuteen, yliyksilöllisiin arvoihin, objektiivisina arvoina. Ja kansalaiskasvatuksen päämäärät asettuivat tästä perspektiivistä. Maalaiskansakoulun opetussuunnitelma 1925 tähtäsi vahvasti semmoisen agraari-Suomen hengessä yhtenäisen Suomen rakentamiseen sisällissodan jälkeen. Olihan se tietenkin hyvin repivää aikaa. No siitä ei ehkä enempää, mutta sitä Alasuutari nimittää moraalitalouden ajaksi. Toinen tasavalta tarkoittaa toisen maailmansodan jälkeistä aikaa, jolloin piti rakentaa uudelleen raunioituneita yhteiskuntia. Ja samalla oli tunnustettavaa, että yhteiskunnassa on erilaisia poliittisia jännitteitä ja erilaisia intressiryhmiä. Tuli tarpeen rakentaa konsensusta ja hyvinvointivaltiota lopulta. Jos ajatellaan Suomea ensisijaisesti, mutta tämä leimaa aika lailla ylipäänsä Länsi-Eurooppaa. Siis hyvinvointivaltioprojekti oli oikeastaan tuon toisen tasavallan keskeinen ohjelma. Ja suuret ikäluokat syntyivät 40-luvun puolen välin jälkeen. Nuorisolle piti saada koulutuspaikkoja, työtä, asuntoja. Ja nuorten merkitys räjähdysmäisesti alkoi vaikuttaa yhteiskunnassa. Ja se tarkoitti tietysti sitä, että arvot joutuivat murrokseen ja tietynlainen liberalisoituminen oli välttämätöntä. Ja tämä kaikki kuvaa hyvin toista tasavaltaa. Uskottiin politiikkaan ja yhteiskuntasuunnitteluun ja Alasuutarin mukaan se on tietynlaista suunnittelutalouden aikaa. Jos ajatellaan tätä arvomaailmaa, jos tuolla ensimmäisessä tasavallassa uskottiin niihin yliyksilöllisiin arvoihin, niin toisessa tasavallassa arvojen ajateltiin olevan sosiaalisia arvoja, tämänpuoleisia arvoja ja se usko semmoiseen objektiiviseen perustaan oli siinä mielessä yleisesti kadonnut. Mutta siis luottamus valtioon ja politiikkaan ja tämmöinen kansantalouskeskeinen, mutta jo globaaliin suuntautuva maailma se oli. Eikä sitä pitkä aikaa ole. Se, että
Millä tavalla me voidaan määrittää tätä kolmatta tasavaltaa, että milloin se loppuu ja toi toinen tasavalta ja milloin kolmas alkoi, niin Urho Kekkosen kauden päättyminen voisi olla Suomen liittyminen EU:hun ja ylipäänsä informaatioteknologisen maailman esiintulo, internet-aika. Ja vaikea vetää sitä tarkkaa rajaa, milloin se alkoi, mutta sitä voi sanoa, että sitä leimaa tätä kolmatta tasavaltaa ennen kaikkea globaalin talouden ylivoima ja ylivalta. Ja sehän leimaa aika lailla sitten meidän korkeakoulupolitiikkaa, koulutuspolitiikkaa ja ylipäänsä mitä tahansa elämän lohkoa. Ja itse kirjoittelin joskus 2000-luvun taitteessa uusliberalismista aika kriittisiä tekstejä ja silloin mulle sanottiin, että eihän Suomessa ole uusliberalismia. Mutta nyt tuskin sitä enää kukaan kieltää, etteikö näin olisi, että sanotaan, että aika lailla talous edellä mennään asiassa kuin asiassa. Se on leimallista tälle New Public Management-aikakaudelle ja kaikille korkeakoulu-uudistuksille. Tällainen niin kuin tilivelvollisuuden alaisuus ja alituinen kontrolli ja mittaaminen. Se on korvannut näitä sekä tietenkin ensimmäisen tasavallan näitä käsityksiä objektiivista arvoista ja sitten toisaalta vien pohjaa myös tältä entiseltä tasa-arvoideologiaan uskomiselta. Joo. No, luonto meitä tulee opettamaan, ellei mitään käännettä tapahdu. Tätä. Joo. Onko meillä nähtävissä jo joku suuntaus, tai onko sulla joku arvio siitä, mikä se seuraava suuntaus voisi olla? Tässä kohtaa ei voi olla miettimättä esimerkiksi meidän yliopistojen leikkauksia, jotka joo. Ottaa suoraan tieteelliseen tutkimukseen. Juuri näin. Joo. Onko uusi suuntaus jo nähtävissä? Joo. Se sanotaan, että on semmoisia toivon merkkejä, että kyllähän ihmiset ovat yleisesti heränneet tähän maailmaan, että ei tarvitse kuin junassa hetken aikaa keskustelemaan vierustoverinsa kanssa, niin kyllä nämä ekologiset asiat nousee aika vaivatta esille. Et meillä oppositio. Jotain algoritmi. Joo. Tässä on nyt niin, tosiaan tässä on niin ristiriitaisia tendenssejä samaan aikaan, että me ei voida tietää, mutta me tiedetään vain se, että jos ei radikaalia muutosta tapahdu pian, voi sanoa, että heti melkein, niin sitten me ollaan aika reaktiivisessa roolissa tässä omassa elämässämme. Se on valtava kysymys kaikille, mutta myös kasvatukselle, että millä tavalla me tavallaan luodaan edellytyksiä meidän lapsille niin, että me ei rikota heidän lapsuuttaan ja tehdä heille sillä tavalla vääryyttä, että ei viedä toivoa heiltä. Ja ymmärretään siellä lapsen elämismaailmassa, siinä estimellisuudessa oleva semmoinen niin kuin lähtökohtainen myötätunto kaikkea ja kiinnostus maailmaa kohtaan. Siinähän on siis kaikki mahdollisuudet. Et me ymmärretään se lapsen myötätunnon mahdollisuus ja se luontokasvatus ja suopeus toisia kohtaan lähtisi siitä, että ymmärretään se luovuttamattomana arvona. Ja silloin kun me puhutaan vaikka digitalisaatiosta tai robotisaatiosta ja teknologiasta ylipäänsä, niin samalla pidetään huoli siitä, että me ei unohdeta sitä kysymystä, että mitä se tarkoittaa lapsen kasvu ja kasvatuksen kannalta. Mitä se tarkoittaa ihan perin juurin? Pitää mennä ihan sinne, mä käytän näitä filosofisia oppisanoja, kun filosofi olen, pitää mennä ihan ontologiselle tasolle ja pohtia sitä, että millä tavalla ihmisen maailmansuhde alun perin rakentuu ja mitä hyvää ja mitä mahdollista siinä rakentumissa on. Ettei mennä liian varhain sorkkimaan, pilaamaan sitä ja tehostamaan sitä ja kilpailuttamaan sitä. Että aina kun puhutaan, että pitää sitä tai tätä ikärajaa alentaa, koska lapset ovat jo diginatiiveja tai jotakin, niin juu. Joo.
Joo. Ai voi sentään. Tunnen itseni vanhaksi. Joo. Paljonko minulla on aikaa? Hyvä. Niin lupasin. Toivottavasti tämä mun ideani tästä merkityshorisontista avautui ja siitä, miten se vaihtelee. Ja mä puhuin sitä halusta ja lupasin palata siihen, niin mennään nyt siihen. Nimittäin samalla, kun katsotte noita merkityshorisontteja, tästä missä pääsen, niin, ja mä väitin tuossa, että jos ei ole kysymys tietämistä ja tiedosta, kun me uusinnetaan näitä rakenteita. Ja samaan aikaan, kun me tiedetään, että me mennään päin helvettiä, niin me jatketaan niin kuin mitään, jos tapahtunut. Ja sitten me hyväksytään semmoinen maailmanjärjestys, että kun tulee taantumaan, niin sitten poliitikot sanoo meille, että kuluttakaa. Ja meille luodaan koko ajan sellaisia tuotteita, joiden kanssa me ollaan pulassa. Tarpeettomia tuotteita vain sen takia, että rattaa pyörisivät. Ja tämähän on tämä, siis pakko sanoa, että tämä purkaminen tarkoittaa myös, siis näiden rakenteiden purkaminen ja tiedostaminen, tarkoittaa myös reflektiivistä ja kriittistä suhdetta kapitalismiin. Se on pakko sanoa ääneen. Sehän on se järjestelmä, jota ajatellaan itsestään selväksi, pysyväksi. Ja sitten täytyy miettiä sitä, että mistä ne tulee esimerkiksi korkeakoulupolitiikan tai koulutuspolitiikan ihanteet, lopulta sitten ohjeet, säännöt ja lopulta sitten normit, strategiset painopisteet. No nehän tulee yhteistyöjärjestöjen kanssa neuvotellessa ja on kaikenlaisia rankingeja. On PISA-mittausta perusopetuksessa, joka on tuonut meille paljon mainetta hyvässä mielessä ja sivuminen sanoen pelasti peruskoulun. Sitä oltiin lakkauttamassa suurin piirtein jo 2000-luvun taitteessa. Ja samaan aikaan he on tehnyt korkeakoulusta kasvuyrityksiä ja kilpailuvälineitä, jotta me menestyttäisiin paremmin jossain rankingeissa. Mistä nämä tulee? No ne tulee tästä maailmanlaajuisesta yhtiövallasta ja sijoittajien vallasta, jos nyt tässä vähän heittäytyy populistiseksi ja oikein pelkistää. Ja tämä on se, mikä täytyy myös silläkin uhalla, että vähän pelkistäisi ja olisi osittain väärässä. Mähän kannatan markkinataloutta, kyllä, mutta kapitalismihan on riski markkinataloudelle. Mä olen nähnyt sen maataloudessa. Olen maanviljelijän poika. Niin me kasvatustieteessä toimivat, meidän täytyy myös ryhdistäytyä. Ja meidän ei pidä tyytyä siihen semmoiseen palvelijan rooliin, joka meille, ja soveltajan rooliin, joka meille helposti annetaan. Vaan meidän täytyy mennä ihan sinne keskiöön, mistä tässä on kysymys. Ja nämä rakenteetkin täytyy ottaa keskusteluun mukaan, että millä tavalla koulutuspolitiikkaa ja korkeakoulupolitiikkaa tuotetaan. Ja mitä esimerkiksi elinikäisen oppimisen ideologia käytännössä tarkoittaa tässä ajassa. Ja nyt mä tuun siihen haluun. Mä olen kutsunut tätä meidän elämänmuotoa psykokapitalismiksi. Lyhyesti. Herbert Marcusen mukaan Freudia tulkiten, meidän elämää hallitsee kaksi periaatetta, mielihyväperiaate ja tuottavuusperiaate. Ja kun ihminen syntyy tähän sosialisaatiokontekstiin, jota tuossa olen teille osoittanut eri aikakausilta, meidän sosialisaatio pyrkii pienestä pitäen mukauttamaan tämän meidän aistimellisen mielihyväperiaatteen tuotannon rakenteiden mukaiseksi. Siinä ei ole mitään hämärää. Se on luonnollista ja totta. Mutta taas riippuu siitä, mikä sen aikakauden ideologian hegemonia on. Minkä hahmon ja muodon ja suunnan se
mukauttaminen saa. Sitä taas sopii heuristisesti suuntaantavasti miettiä, että mitä se mahtoi olla tuolla ensimmäisessä tasavallassa, jossa valitsi ne kristilliset pidäkkeellisyyden arvot. Ajatellaan vaikka halua, niin se oli nautinnon lykkäämisen aikaa. No sitten toisessa tasavallassa luotiin tietoisesti sosiaalipolitiikan ja politiikan kautta Pekka Kuusen 60-luvun sosiaalipolitiikka tietynlaisena peruskirjana. Luotiin tietoisesti kansalaisille, niin maatalousväestölle, työväestölle kuin porvaristollekin edellytyksiä, lisää vapaa-aikaa ja kulutusmahdollisuuksia. Ja työläinenkin pystyi vähintäänkin Kalevi Keihäsen keihäsmatkoille osallistumaan jo 70-luvun alkupuolella. Ja se oli tavoiteltu yhteiskunta siinä oli, ei sitä voi moittia, mutta se oli vaan luonnolle hyvin rasittavaa ja tuhoisaa. Että vietän kesiäni Kymijoen rannalla, niin se on upea joki edelleenkin ja siinä voi nykyään kalastaa, siinä voi uida, mutta sitä ei pidä koskaan ruopata. Käy hullusti. Tämä on vaativaa teoriaa ja mä pahoittelen, että tuon sen tällä tavalla pelkistävästi esille, mutta mä arvaan, että te päästä aika nopeasti kärryille siitä perusajatuksesta. Koska mä haluan nyt tässä kuitenkin tiivistäen sanoa sitä elinikäisen oppimisen ideologisesta vielä jotakin. Paljon mulla on nyt aikaa? 10. Selvä. No mä tarkoitan halulla ensinnäkin jotakin ihan positiivista. Että kun me synnytään maailmaa ruumiillisina olentoina, aistimellisina olentoina, haluavina olentoina, hedonistisina olentoina, se on se meidän lähtökohta. Se on meidän ontologinen lähtökohta semmoisessa olemisen perustavassa mielessä. Ja se on myös sen, mitä sanotaan intersubjektiivisuudeksi, sen perusta. Me suuntaudutaan ruumiillisesti toista kohti. Ja siinä sen halun semmoisessa eroottisessa luonteessa on meidän elämän voimaa. Siinä on se, mitä joku Freud sanoisi, libido. Se on elämänvoima positiivisessa mielessä. Mutta se, mihin suuntaan se elämänvoima kääntyy tässä sosialisaatiossa, on se kysymys. Se on ontologinen. Halu on siis hedonistinen ja ontologinen. Ja sitten tämä neljäs kohta menee vähän vaikeaksi. Siihen ei ole aikaa nyt mennä, mutta siinä mä käytän Lacanin filosofiaa. Ja halu puutteena tarkoittaa siis sitä, että ihminen syntyy samanaikaisesti kolmeen eri rakenteeseen. Lacan kutsui sitä imaginaariseksi, mikä tarkoittaa sitä lapsen suhdetta vanhempaansa. Ja lapsen peiliminä vaiheessa noin 1,5 vuoden iässä lapsi havaitsee, että hän onkin erillinen esimerkiksi äidistään ja näkee kuvan peilistä, tunnistaa se itseksi ja alkaa uskoa sitä peilikuvaa todelliseksi itseksi. Ja siinä tapahtuu semmoinen repeämä ihmisen identiteetin rakentumisessa. Ja samalla kun ihminen tulee osaksi kieliyhteisöä symboliseen rakenteeseen, se tarkoittaa sitä, että puheet identiteetin eheydestä ovat sen jälkeen toiveajattelua. Reaalinen tarkoittaa Lacanin ajattelussa kaikkea sitä, minkä varassa tuo imaginaarinen ja symbolinen ovat, mutta sitä realista ei koskaan voi tavoittaa. Se on se maailma sinänsä tavoittamaton. Tämä tarkoittaa vaan sitten sitä, että subjekti ei koskaan voi olla eheä, ja koska se ei voi olla eheä, se tavoittelee, me tavoittelemme koko elämämme ajan täydellisyyttä, eheyttä ja nautintoa. Se on Lacanilla halun ja nautinnon tavoittelun syy se, että me ollaan hajautuneita subjekteja. Ja sitä mä käytän teoreettisesti tuossa omassa työssäni, mutta se ei ole tämän päivän kaikkein tärkein aihe, mutta puhuin sen nyt kuitenkin auki. Ja sen takia mä oon mennyt jopa tuommoiselle, voisi sanoa syväontologiselle tasolle. Että mä olen halunnut pohtia
moni muukin on tätä tutkinut. Antti Saari esimerkiksi Tampereella, oli Jukka Jokisaari Turussa. Olen ollut molempien väitöskirjan ohjaajana, mutta he ovat hyvin itsenäisiä ajattelijoita. Meillähän tulee valistuksen filosofiasta tulee kaunis ajatus siitä, että jokainen meistä on osa jonkinlaista universaalia järkeä ja riippumatta syntyperästä. Ja ihminen voi koko elämänsä ajan kehittyä, kasvaa ja kouluttaa itseään. Se tulee valistuksen filosofiasta. Ja se on elinikäisen oppimisen perusta. Samaan aikaan meidän elinikäisen oppimisen ideologia toteutuu tässä teknomaailmassa, teknokapitalistisessa maailmassa, jossa työelämä muuttuu jatkuvasti, jossa uusin teknologia, aina uudistuva teknologia vaatii meitä päivittämään kykyjämme. Se on tätä päivää. Tietenkin voi sanoa, että se alkoi jo silloin, kun höyrykone keksittiin, mutta tuo on olennaista tätä päivää. Ja se tarkoittaa tämän haluamisen ja ihmisen identiteetin rakentumisen kannalta sitä, kun ihmisellä ominaista, että me tullaan itseksemme tai me koetaan itsearvostusta, kun me saadaan tunnustus toisilta. Tässä voisi mennä taas vaikka, kuinka pitkälle voisi mennä vaikka Hegelin filosofia, jossa on tämä herra ja rengin dialektiikka ja sitä tämä tunnustuksen filosofia pitkälti tulee meidän keskusteluun. Mutta me tarvitaan tunnustus itsellemme. Mutta ja se on kasvatuksessa aivan perustavaa. Lapsi tarvitsee meidän tunnustuksemme. Nuori tarvitsee meidän tunnustuksemme. Jokainen meistä tarvitsee tunnustusta. Mutta tämä elinikäisen oppimisen kehä tässä jatkuvasti uudistuvassa teknologian maailmassa tarkoittaa sitä, että me ei koskaan tule saamaan lopullista tunnustusta. Ja me halutaan, että me ollaan hyviä ammattilaisia, hyviä puolisoita, hyviä rakastajia, hyviä urheilijoita, ties mitä. Mutta se haluamisen kehä on päättymätön. Se on päättymätön. Se ei tarkoita sitä, kun mä näin puhun, että mä haikailisin tuonne menneeseen maailmaan. Esimerkiksi sen ensimmäiseen tasavaltaan, jossa oli köyhyyttä, tauteja ja kurjuutta. Ja jos ihminen syntyi tiettyyn yhteiskunnalliseen asemaan, niin se oli ikään kuin predestinoitu. Että tässä on tapahtunut paljon, monet indikaattorit kertovat, että on tapahtunut paljon kehitystä ja edistystä. Mutta tämä edistyksen idea, se on tietyllä tavalla petollinen, kun se asettuu tämmöiseen psykokapitalistiseen elinikäisen oppimisen haluamisen kehään, joka on päättymätön. Ja joka tarkoittaa sitä, mikä minulla oikeastaan, se olisi pitänyt sanoa alussa jo, että meillä valitsee kollektiivisesti tietynlainen teknologinen maailmankuva, joka ei tarkoita teknologiaa nyt välineiden mielessä, vaan se tarkoittaa sitä perustavaa tapaa, länsimaista tapaa olla maailmassa dualistisesti. On ihmisen maailma ja on se ulkoinen luonto ja luontoresurssina, jonka me omistamme. Ja jos meille tulee ongelma, nyt käytän esimerkkinä ottamatta kantaa, tarvitaanko jatkossa ydinvoimaa vai ei, se tulee vaan kova kiistakysymys. Mutta käytän esimerkkinä, mä olen käyttänyt tässä kirjassani semmoista termiä kuin onkalometafysiikka, joka on mulle sekä meidän elämämme metafora, mutta samalla ihan vakavaksi tarkoitettu negatiivisesti latautunut filosofinen käsite. Se tarkoittaa mulle sitä, että jos meille tulee vaikkapa ongelma teknologian myötä, esimerkiksi ydinvoimatuotannossa tulee ydinjätettä, niin se on hengenvaaroista ja sille pitää tehdä jotain. Ja varmaankin on järkevää se haudata sitten puolen kilometrin syvyyteen, mieluumminkin lähettää Venäjälle, kun me ei tiedä, mitä sille siellä tapahtuu. Mutta tämä samalla on mulle semmoinen niin kuin metafora siitä, että meillä on taito etäännyttää, eristää ja unohtaa, työntää pois silmistä. Ja tämä onkalo metafysiikka tai tämä onkalo konkreettisesti tarkoittaa tietynlaista meidän sivilisaatiokulttuurin alitajuntaa. Ja meillähän on lukuisa määrä tämmöisiä onkalon kaltaisia etännytettyjä
ilkeitä ilmiöitä. Semmoinen filosofi ja kirjallistieteilijä kuin Timothy Morton kutsuu näitä hyperobjekteiksi. Ilmastonmuutos on hyperobjekti, ydinjäte on hyperobjekti. Ne on sellaisia jo meidän hallinnasta karanneita ilmiöitä ja olioita, jotka kuitenkin ovat kietoutuneet lähtemättömästi meidän elämänmuotoon. Ja me nyt niiden kanssa tuskaillaan. Ja se, miksi mä nyt puhun näistä, niin kun me puhutaan kasvatuksesta, koulutuksesta, elinikäistä oppimisesta ja siitä, mihin me ollaan menossa ja mihin meitä viedään, niin silloin meidän täytyy asettaa myös kysymys teknologisesta maailmankuvasta, miten se rakentuu ja miten sitä ohjaillaan ja onko se jo karannut meidän käsistämme ja mikä sen suhde on sellaisiin olioihin ja ilmiöihin, joita me ei ilmeisesti enää hallita. Mutta voiko olla niin, että nämä oliot hallitsemattomuudessaan vihdoin herättää meidät tästä horroksesta, jossa me ollaan ja etänytään niitä todellisia kysymyksiä. Puhutaan yleensä välineistä ja välineiden kehittämistä, kun pitäisi puhua itse asiasta. Eli siitä, miten me pelastetaan tulevien sukupolvien tulevaisuus ja kasvien ja eläinten elinkelpoinen elämä täällä maailmassa. Nyt mä voisin oikeastaan lopettaa tähän. Kiitos. Kiitos, veli-Matti. Tämä on niin tärkeä asia. Että tästä olisi voinut kuulla vielä pidempäänkin. Seuraavaksi meillä on Saara Salomaa Kavista pitää kommenttipuheenvuoron veli-Matin esitykseen. Ja sen jälkeen on veli-Matilla vielä mahdollisuus kommentoida tätä kommenttia. Ja sitten on yleisökysymyksille vielä aikaa lopuksi. Saara Salomaa, ole hyvä. No niin, nyt te kuulette. Mä joudun näköjään tähän mekkojen ja mikrofonien ongelmaan. Kiitos, veli-Matti. Kiitos siitä, kun tulit puhumaan. Ja kiitos siitä, kun sanoit, että nämä asiat on niin vaikeita, että täytyy pysähtyä välillä miettimään, mitä sanoo. Mä luotan siihen, että sä oot ajatellut näitä asioita aika pitkään ja myös siihen, että te ymmärrätte, että mä oon ajatellut tätä kommenttipuheenvuoroa pikkusen vähemmän aikaa, kuin veli-Matti on ajatellut tätä kasvatusfilosofiaa, joten luotan siihen, että te olette hyvän tahtoisia, kun te kuuntelette mun hajanaisia ajatuksia tästä asiasta. Me pyydettiin puheenvuoroa veli-Matilta siitä, että miten asettaa kasvatukselle tavoite, ja se me todella saatiin, koska maailman pelastaminen on sellainen tavoite, jonka kanssa on vaikea olla eri mieltä. Mutta toisaalta, niin kuin me kuultiin, niin se on myös tavoite, joka jostain syystä on helppo jättää huomiotta, vaikka ikään kuin kukaan ei olisi sitä vastaan. Ja jotenkin tämä muistuttaa mua käyttääkseni täysin hatusta tempaistua metaforaa taloyhtiön hallituksen kokousta. Eli useilla meistä on ehkä mielikuva siitä, että kun taloyhtiössä tulee kokouskutsu ja sanotaan, että nyt päätetään aidan väri, että meillä maalataan aita uusiksi, niin se tupa on aivan täynnä. Kaikilla on mielipide siitä, että minkä värinen aita pitää olla. Sitten kun tulee se, että nyt meillä on kerran 50 vuodessa putkiremontti tulossa ja 4 miljoonaa kustannukset, niin siellä on muutama tyyppi paikalla, vaikka kaikki tosiasiassa tietää, että he tulee elämään niiden putkien ja niiden kustannusten kanssa. Mutta jostain syystä siinä vaiheessa vältetään ottamasta kantaa. Eli jollain lailla meillä on niinku inhimillinen toive vetäytyä niistä todella niinku merkityksellisistä asioista.
Ja samalla tavalla mä tunnistan tässä koulutuksen kehittämisessä ja koulutuspolitiikassa ja myös mediakasvatuksessakin sen, että jos laitettaisiin kokouskutsu aiheesta, että tule määrittelemään tulevaisuuden työtaidot, niin tupahan olisi täynnä. Mutta sitten jos olisi, että tule keskustelemaan siitä, onko mitään tulevaisuutta olemassa, missä me tehdään töitä, niin jengiä olisi paljon vähemmän. Ja mun mielestä Longplaylla oli mahtava otsikko tässä vähän aikaa sitten, että maailma palaa, mutta meille jauhetaan sirkkoja sairaankalliiseen leipään. Eli ihmiset tykkää käydä käsiksi pieniin asioihin, vaikka tiedetään, että isoja asioita tapahtuu. Mutta toisaalta kasvattajinahan meillä on hyvät lähtökohdat, koska kasvatus on määritelmällisesti aina toimintaa. Eli kasvattaja ei jää tumput suorina toimimattomaksi, vaan toimii jollain tavalla. Ja tämä jollain tavalla toimiminen on se, mihin mä itse olen halunnut harrastajaväitöskirjatutkijana perehtyä siinä mielessä. Mua kiinnostaa Sirkka Hirsijärven kasvatustietoisuusajattelu, erityisesti sen takia, että siellä mainitaan tämä, että kasvatusta ohjaa aina tavoitteet ja arvopäämäärät. Jos ne ei ole tiedostettuja, niin ne on tiedostamattomia, mutta siellä ne on. Ja sen takia on hirveän tärkeää, että me mediakasvattajat, me kaikki kasvattajat, kaikki työyhteisöt, missä me ikinä ollaankaan, että me puhutaan auki ne tavoitteet ja päämäärät, minkä eteen me tehdään töitä, miksi me juostaan täällä juoksupyörässä päivästä toiseen, koska tavoitteet ja päämäärät on aina. Jos ei ne ole auki puhuttu, jos ei ne ole meidän omia, niin silloin me toteutetaan jonkun toisen tavoitteita ja arvopäämääriä. Onko se sitten se työyhteisön kova äänisin, onko se lobbari, kuka se on, mutta jonkun tavoitteita ja arvopäämääriä meidän toiminta aina toteuttaa. No sitten mediakasvatukseen palaten, niin mä näen, että mediakasvatuksessa meidän vahvuutena on kriittisen katsomisen ja yhteiskunnallisuuden perinne. Me tiedetään esimerkiksi opettajan koulutustutkimuksesta, kasvatustutkimuksesta ylipäätään, että esimerkiksi suomalaisessa koulussahan on pitkään ollut ikään kuin tämmöinen piiloinen poliittisuus, että halutaan ajatella, että me ollaan vaan niin kuin opettamassa lapsia laskemaan ja lukemaan ja se siitä. Mutta mediakasvatuksessa taas ollaan totuttu nimenomaan siihen, että katsotaan sitä, että missä se valta piilee, mitä näillä asioilla halutaan sanoa. Ja se on mun mielestä mediakasvatuksen vahvuus siinä, että miten me voidaan erityisesti kantaa kortemme kekoon tässä ajassa ja asiassa. Ja mua, kun hetken nuorena luulin, että musta on tulossa historioitsija ja menin opiskelemaan historiaakin, mua aina viehättää kaikki ajatukset siitä, miten historiaa voi hyödyntää mediakasvatuksessa. Esimerkiksi just nämä tasavallan ajatukset, miten me voidaan esimerkiksi vanhoja arkistomateriaaleja analysoimalla, vanhoja uutisia analysoimalla huomata, että vallanpitäjät on aina halunneet mielellään esittää ikään kuin luonnollisena ja väistämättömänä sen oman ajatuksensa. Niin kuin nytkin on tyypillistä sanoa, että ei ole vaihtoehtoja, on toimittava näin, vaikka totta kai aina on vaihtoehtoja. Ja ehkä sieltä historiasta peilaten me voidaan myöskin sitten niiden kanssa, kenen kanssa me ollaankaan oppimassa ja opettamassa, niin havaita se, että tosiasiassahan niitä vaihtoehtoja on ollut ja asioita voi tehdä hyvin eri tavalla. Ja mulle itselleni oli myös hieno kokemus päästä viime keväänä käymään Pompeissa ja Herkulaneumissa. Ja yksi sellainen asia, mikä mut herätti, oli se, että miten hienoa siellä oli. Että kun meillä on tämä edistysusko, me ollaan ajateltu, että asiat ikään kuin menee eteenpäin kuin juna silloin, kun juna on aikataulussa. Että ennen oli huonosti ja nyt on hyvin. Mutta siellä Herkulaneumissa ja Pompeissa, kun aika pysähtyi silloin niin kuin tuhansia vuosia sitten, niin siellä oli niin paljon hienompaa kuin niissä esimerkiksi sanotaan vaikka monessa keskiajan paikassa tai Suomen 1900-luvun alun kodeissa. Ne oli siis täynnä kirjastoja, taideteoksia, se oli kuin mikä tahansa kulttuurikoti, kun menee katsomaan niin kuin Herkulaneumin kulttuurikoteja. Eli aika voi pysähtyä, se voi ikään kuin voi käydä niin, että me pompataankin aika pitkälle taaksepäin. Se on mahdollista. Ja sitä voidaan just tosiaan näitä vanhoja medioita ja toisaalta tietenkin uusia dystoppisia mediakuvia analysoimalla havaita.
Ja toisaalta meillä on myös tämmöisiä hyviä käytäntöjä, niin kuin vaikkapa mainonanalyysi ja vastamainokset, jolloin me päästään pureutumaan taas niihin mekanismiin, millä näitä haluja ja tarpeita meille herätetään. Mutta siinäkin tietysti toivoo sitä, totta kai pitää miettiä se yleisönsäkin, että jos vaikka peruskoulussa on, niin vastamainokset on jo ihan niin kuin todella hyvä niin kuin kriittinen ajattelun työkalu. Mutta sitten kun mennään niin kuin vielä pidemmälle, niin toki pitää miettiä sitten se, ettei mennä vaan helpoimman kautta, koska helppohan se on McDonald'sia kritisoida ja sanoa, että paha korporaatio. Mutta vaikeampi on mennä ja katsoa sitä meidän oman toiminnan mekanismeja, että miten me ollaan siinä osana. Ja totta kai mediakasvatuksessakin, vaikka esimerkiksi just tämmöinen, sanotaan vaikka ylikulutuksen kritiikki on mediakasvatuksessa ollut pitkään varsin tuttua, niin kyllä meidänkin täytyisi jollain tavalla ottaa esimerkiksi kantaa tähän digitalisaatioon ja sen kaiken välttämättömyyteen. Että kun puhutaan näistä viheliäisistä asioista, mitkä on helppo jättää pois, niin hyvin viheliäistä ja hankalaa olisi esimerkiksi keskustella lasten ja nuorten kanssa siitä, että onko aivan välttämätöntä, että kolmannen maailman lapset kaivaa paljain käsin materiaaleja meidän digilaitteisiin, jotka me halutaan uudistaa 2 vuoden välein, että teillä on uusimmat laitteet. Et ihan tämmöisenä ajatusleikkinä, että miten sä selität 10-vuotiaalle sen, että me nyt ollaan ajateltu, että muutaman vuoden välein pitää vaihtaa nämä laitteet, kun se nyt on aivan välttämätöntä, että näin toimii. Että miten se 10-vuotias selittäisi sille hänen ikätoverillensa siellä toisella puolella maapalloa, että sun nyt on kerta kaikkiaan välttämätöntä kaivaa näitä materiaaleja mulle. Et samalla tavalla tämä taas palauttaa tähän itsenäisen Suomen alkuaikoihin. Mulla on tuossa työn alla täällä Pohjan tähden alla, jossa torppareiden on kerta kaikkiaan välttämätöntä tulla oman töittäisen jälkeen pappilan pelolle, koska pappi on kerta kaikkiaan välttämätöntä ajaa valjakolla. Sehän on selvää. Elikkä niin kuin myös se kriittinen katse siihen niin kuin meidän omiin välttämättömyyksiin on tosi tärkeää. Ja mediakasvatuksessahan me puhutaan paljon globaalista ja ylikansallisesta, mikä on mediakulttuurissa luontevaa, mutta toisaalta mediakasvatuksella on sit mahdollisuus myös siihen paikallisuuden ja välittämisen ylläpitämiseen. Totta kai myös välittämisen niin kuin globaalisti. Me voidaan mediakasvatuksen avulla olla tekemisissä vaikka niiden toisella puolella maapalloa asuvien ihmisten kanssa ja ymmärtää, että heilläkin on se oma jokensa, missä olisi ihan kiva uida ja kalastaa, jos ei heti kuolisi, kun sieltä syö jotain. Mutta toisaalta on myös se paikallisuuden mahdollisuus. Eli esimerkiksi Sanomalehtien liitto julkaisi just jonkun selvityksen tässä ihan joitakin päiviä sitten, jossa todettiin, että just lehtien paikallisuuden merkitys nuorilla aikuisilla on kasvanut. Ja mediakasvatuksen avulla paitsi me voidaan katsoa kauas, niin me voidaan katsoa myös hyvin lähelle. Ja siitä mulla on semmoinen itseäni viehättävä esimerkki mun omalta kotiseudultani, eli 10-15 kilometriä itään tästä Puotilaan, jossa on kuoleva ostoskeskus. Ja sinne Puotila-seura on saanut tämmöisen screenin. Eli on saanut tähän ennen kaupalliseen tilaan, niin meidän asuinalueen seura on saanut sen screenin, jossa pyörii nyt muun muassa päiväkotien ja koulun lasten tekemiä videoita ja kuvia Puotilasta. Eli täällä mediakasvatuksen keinoin me voidaan myöskin tuoda sitä epäkaupallista yhteisöllisyyttä ja sitä kuulumisen tunnetta. Ja sitä voi tuoda myös lapset, nuoret, vanhukset, me kaikki, jotka eletään siellä. Ja herättää sillä tavalla sitä niin kuin yhteistä vastuuta siitä maailmasta, missä me eletään. Mediakasvatuksella on tosiaan ikään kuin hyvä perinne ja osaaminen osoittaa median ongelmia. Et joskushan mediakasvatusta on niin kuin jopa kritisoitu siitä, että mediakasvattajat on sellaisia nalkuttajia, jotka aina kertoo, että tämä ja tuo on väärin. Ja näin poispäin. Ja se on hyvä, koska maailmassa, jossa suositaan hyvin paljon yltiöpositiivista ja nopeita ja kivoja ratkaisuja, niin on hyvä, että joku sanoo, että tämä asia ei ole kiva. On asioita, joissa ei ole mitään kivaa. Mutta sitten toisaalta se ei kuitenkaan riitä. Koska jos me vaan osoitetaan jotain jonkun toisen tekemästä, niin silloin me vaan reagoidaan, niin kuin Veli-Matti totesi tuossa, että kasvattaja asettuu ikään kuin palvelukseen, reaktiiviseksi. Ja samalla tavalla, paitsi että meidän ei kuulu asettua palvelukseen niin, että me katsotaan, että okei, maailma on tässä, me kasvatetaan ihmisiä sopivan siihen maailmaan. Koska silloinhan me eletään sen agendan mukaan, minkä joku toinen on ilmoittanut, että tässä on tämä maailma ja pelimerkit ja pelatkaa sen mukaisesti. Kasvattajan ei tosiaan pidä olla vaan reaktiivinen, koska se ei ole vielä kasvattamista, vaan se on vasta reagoimista.
Niin sen takia meidän pitäisi mediakasvatuksessa myös, ja ehkä entistä enemmänkin vielä, paneutua kuvittelemaan niitä vaihtoehtoisia, positiivisia todellisuuksia. Sitä, mikä voisi olla, miten se voisi olla paremmin, koska niin kuin Veli-Matti todella hyvin sanoi, niin täytyy olla se toivo. Ja kyynistymisen välttäminen on erittäin tärkeä kasvatuksen tavoite, koska paitsi lapsilla, niin myös aikuisilla on oikeus ajatella, että on vielä toivoa. Ja nyt hienona loppulausena mä voinkin sanoa, että minä asetan paljon toivoa teille tämän päivän osalta siinä mielessä, että meidän ei tarvitse tätä asiaa ratkaista tänään. Luultavasti kukaan meistä ei ratkaise tätä asiaa yksin koskaan. Ja musta on ihanaa, että on semmoisia asioita, joista ei myöskään tarvitse tehdä mitään niin kuin nasevaa twiittiä, jonka niin kuin tässä tämä nyt oli ja Salomaan ratkaisi ekokriisin, vaan että me yhdessä mietitään, että miten me voidaan viedä tätä asiaa eteenpäin. Ja tänään erityisesti niiden ihmisten ja niiden tapojen osalta, jotka toistaiseksi on jäänyt mediakasvatuksessa katveeseen. Mä kiitän, Veli-Matti, sua erittäin lämpimästi tästä puheenvuorosta ja toivottavasti muillakin on sanottavaa.